Se on morjens, herra säästöliekki. Tämä on varsinkin sinulle omistettu video. Kysyit, miten tällaisen puristimen, mistä sen voisi tehdä? No minä olen tehnyt tämän raudasta. Tähän on ihan todellista, neliskanttista rautaputkea, hitsattua. Tässä on mutteri. Se on pyöristetty ruuvi, mihin on laitettu rautapätkä, hiottu. Täällä päässä on sitten täytyy katsoa samalla tuolta kamerasta, että näkyykö tää. Putken pätkä, mihin on leikattu aukko, missä on sitten laitettu prikka tänne. Käy boatian sekä manki koneisiin, venttiilijousien puristamiseen. Täältä saa ne pidettyä niitä kiiloja paikallaan, kun puristellaan. Puristellaan munista vaikka. Sitten vaan, ei muuta kuin... En mä nyt osaa tästä muuta sulle kertoa. Minä tämän väsäsin siellä korjaamolla. No, tässä on ollut suuri apu. Suuri apu monessakin hommassa. Täytyy vaan mitata nämä etäisyydet, sovittaa ne silleen sopivaksi. Niin kyllä se siitä onnistuu, kun vaan löytää rautapalikoita ja hitsivehkeet ja ei tätäkään ole millään lakattu, eikä tämä sisätilo olisi ruostu. Tämä nyt on hiottu vaan sellaisella juomalaitteella. Tällä mä niitä jousia puristelen. Joo, tämä meni herra säästöliekille. Se on morjens. Olisikohan siellä sahtimarkkinoilla muuta tapahtunut mitään ihmeellistä? No, en tiedä. Katsotaan vielä jostakin toisen videon. Se on nyt morjens.